Ja sinä estät... Käy. Onks meidän silmät kiinni? On aivan uskomatonta. Poikki. Minä en tarvitse. Poikki. Ja tuota. No. Mitä? Mitenkäs tämän kertoisin? Tuo ovi on muuten kiinni. Se etsi sitä... Nimenne lukivat sitä. Mitäs mulkkaa? Ties kuka tuo mies oli? Poikki. Mitä? Fiona, se osasikin repiä sitä sivua. Paperia. Silmät liikkuu, anteeksi. Minähän en yrittänyt mitään sen suhteen elvyttämiseksi. Alussa oli paratiisia. Istutettiin. Yhdessä puu. Valsustempus meinaa... Vähän aikaa. Tiedän, että... Nyt näen mistä... Nyt tiedän mistä... Nyt tiedän... Ei vittu. Se melkein meni, mutta se jäi torre. Oikein, jouduin silti taas uudelleen. Tästä olet kuullut. Sanoks mie jotain? Hit the road. Jack. Ylkäsit minut toinen mies on... Mikään. Ei. Vittu. Mutta minä jouduin takaisin päiväkirjaksi. Apua!